Joo. Se näköjään käännykään hyvin nyt vasemmalle jostain. Kauemmaksi. Häh? No toi on ehkä ihan maksimi mihin kannattaa tulla. Jumalauta se menee nätisti. Mun mielestä tää on just hyvä vauhti. Ei yhtään enempää. Tai sitähän vois kokeilla vähän enemmän, mutta tää menee kyllä tosi nätisti nyt. Mitä sä teit? Joo, menee. Helvetti, se menee nätisti. Kokeillaan vielä yksi klippi silleen. Lähden veneen vierestä niinku peräsuhun päin. Okay. Vähän miten se niinku suikuttelee. Saat siitä hyvin mitenkään? Saa ihan tosi hyvin. Voinko mennä? Joo, mene vaan. Alkaa tässä kantamaan. Älä viitti kokeilla. Sinne se hävisi. Ja sitten takas, niin siirrytään sun veneeseen. No.